kummallisuuksiin. Niin, ettei vaan mitään sattuisi. Mm. Niin. Joskus anteeksi antaminen on vaan niin vaikeaa. Me suomalaiset osaamme kyllä kantaa kaunaa vaikka vuosikymmeniä. Toimittajamme Helenan mukaan se ei todellakaan kannata. Kun kokee tulleensa loukatuksi, niin ensimmäinen asia ja luonnollinen asia on se, että haluaisi kostaa ja antaa samalla mitalla takaisin. Mä en edes ymmärrä, että minkä takia pitäisi antaa anteeksi. Ja jos sä jäät siihen tunteeseen, niin sitten se onkin sitä, että sä tavallaan pilaat omaa elämääsi sillä ja pistät itseäsi vankilaan. Eli sit, jos sä haluat itse olla niin kuin vapaa siitä toisten ilkeydestä tai kurjuudesta, niin sen anteeksi antaa ottaa siihen. Anteeksiannon perusajatus on, että olemme kaikki vajavaisia ihmisiä. Et yleensä vaikka joku tekisi tosi kurjankin vääryyden, niin ei se ihminen kokonaan ole läpimätä. Et kyllä sieltä niin aina sitten löytyy jotain hyvääkin ja se auttaa ehkä sitä anteeksi antamistakin. Eli ainut, jolle joku voi tehdä jotain, on minä itse. Vaikka kuinka yrittäisi olla sillä, että kukaan ei loukkaa eikä loukkaannut, niin se ei vaan onnistu. Aina käy niin, että loukkaannutaan ja loukataan ja usein tahtomattakin, ettei tarkoita loukata ja silti vaan joku loukkaantuu. Että se on osa ihmisyyttä. Hippistelläänkö? Joo. Seuraavaksi pitäisi opetella tunnistamaan omat tunteet ja antamaan niille nimi. Ehkä semmoinen vihan tunne on kuitenkin se päällimmäinen, että koska se kuluttaa sua itseä, niin sitä kannattaa pitää. Niin, mutta tarkoittaako se sitä, että mun pitäisi hyväksyä kaikki törkeät teot, mitä on tehty? Se väärä ei muutu oikeaksi, vaan sun suhtautuminen siihen väärään muuttuu. Anteeksi on oikeastaan semmoinen tahdon suunta. Että sä haluat mennä siihen suuntaan, että sanat anteeksi, vaikka susta vielä tuntuukin pahalta. Mutta että sä et niinku ikään kuin ruoki sitä semmoista kostomieltä tai omaa pahaa mieltä muutenkaan. Jotta tunteista voi päästä irti, tulee olla armollinen itselleen. Pitääkö tässä nyt ruveta uskovaiseksi? No ei siitä haittaa olisi, mutta, mutta se anteeksi antaminen on kyllä semmoinen juttu, että kuka vaan voi antaa uskonnosta riippumatta anteeksi. Anteeksi antamatonhan usein miettii sinne taaksepäin ja katselee sinne. Ja sitten kun ikään kuin päästään irti, niin voi elää omaa elämänsä tässä ja nyt ja suuntautua tulevaisuuteen myöskin positiivisesti. Ei ole totta! Mä tajusin tän! Mä annan anteeksi koko maailmalle! Ihan mieletöntä. Anteeksi tosi paljon. Onko se, Helena, noin helppoa, anteeksi antaminen? Ei se välttämättä. Siis tavallaan helppoa sanoa, että anteeksi, mutta se, että käy sen prosessin kaikkinensa läpi, niin se on vähän vaativampaa, mutta ei ollenkaan mahdotonta. Yleensäkin niin kun anteeksianto on väärin ymmärretty, että se, mikä helpottaa tässä asiassa, voisi olla, että ajattelee, että ei tuomitse tekijää, vaan teon. Ja sitten myöskin se, että oikeasti pohjimmiltaan tässä on takana se, että pitäisi antaa anteeksi itselleen niille kaikille tuntemuksille, mitä on käynyt läpi. Ja sillä tavalla sitten irrottaa se taakka kaikkineensa. Mutta melkoinen prosessi. Joillekin nopea oivallus, toisilla se kestää niin kuin vuosikymmeniä. Mutta mites Pauli?
No, ootko helppo antaa anteeksi? Kyllä varmaan, mutta mä ajattelen sen vähän niin, että ainakin tuollain työyhteisön näkökulmasta, että ei pidä ottaa kaikkia tunteita, kun tarjotaan niin kuin kannettavakseen ja samalla tavalla niin kuin tuollaiset niin kuin vihan tunteet ja muut, niin pitää niin kuin päättää itse, että mitä niistä haluaa tuntea. No nimenomaan, ja sitten myöskin se oivaltaa, että kun syyllistät jotain ihmistä, tuomitset, etkä pysty antamaan anteeksi jotain tekoa, niin oivalta sen, että se toinen ihminen ei välttämättä edes tiedä, että tässä on jotain anteeksi annettavaa, että siinä on niinku tämmöinenkin konflikti välissä. Niin, Suomessa ainakaan, että kyllä niin. Pakko myöntää. Että niinku ottaa herneet nenään, mutta kyllä, ja kukaan ei tiedä, mistä se lähti liikkeelle. Juuri että, näin. Että tämmöinen La Dolce Vita verrattuna tähän meikäläisen jälkeen riehantuko, niin se on just sitä, että salataan paljon ja mietiskellään omassa päässä asioita, jotka kehittyy Joo. vuosikausia. Että isoiksi, kyllä mä oon ratkannut sellaisia työsuhteiden niin kriisejä tai firmajuttuja, missä kaikki on sähköpostin kautta rakennettu vuosikausia ja kukaan ei ole tavannut toisiaan. Mutta sellaisia suomalaiset vähän on, ainakin osa meistä, ja niin. Se tarkoittaa, että pitää kysyä useammin. Se on mehukkaita. Innostus myötämanipuloinnin aakkoset on siis uuni tuore kirja tänään julkaistu. Mitä on myötämanipulointi? No me ruvettiin miettimään sitä, että miten voisi vaikuttaa niin kuin omaan suhtautumiseen, koska innostushan on jotakin vähän ärsyttävää ja jotenkin pelottavaakin. Että täytyykö kaikkien koko ajan niin kuin hyperventiloida? Ei. Mutta meidän täytyy ymmärtää, jos me halutaan toimia ihmisten kanssa, että mitkä asiat on innostavia ja mitkä taas on latistavia. Ja työyhteisön pahin ongelma on se, että se on niin kuin latistava, jossa ihmiset ei koe, että omalla työllä on mitään arvoa ja merkitystä tai ei pääse itse vaikuttamaan työhönsä mitenkään. Niin se on sellainen, mistä mun mielestä pitäisi päästä eteenpäin. Ja siksi mä menin tutkimaan Supercellia, Rovio, Google, tämmöisiä, jotka on tunnettuja siitä, että ne tavalla tai toisella rakentaa sellaisen kulttuurin, että ihmiset pystyy luomaan uutta ja on innostuneita ja siinä ei ole mitään hävettävää. Ne pystyy myös mokaamaan ja sekään ei ole mikään ongelma. Niin kun innostuu liikaa, niin sitten on se pelko, että tosiaan näyttää vähän hölmöltä. Muistatteko te muutama vuosi sitten pääministeri Kataisen erään puheen, jossa hän vissiin 4 kertaa ainakin sanoi sanan fantastinen. No katsotaan nyt muistin virkistämiseksi pätkä. Eli tämä on fantastinen juttu. Se on fantastinen uudistus. Aivan loistava uudistus. Se on parasta, mitä suomalaiselle yliopistosektorille on tapahtunut sen jälkeen, kun ne on perustettu. No siinä oli nyt innostunut mies. Mä sympatiseeraan. Ja tämä on klassinen tilanne mun mielestä, että kun joku on innostunut, ne olettaa, että sen täytyy tarttua heti muihin. Niin. Ja se on vihainen, jos ei se tartu. Ja sen tähden me aika niin kuin pragmaattisesti käsitellään sitä, että mitkä ne syyt on, miksi eri temperamentit reagoi eri tavalla ja minkä tähden kaikki ei syty samalla vauhdilla. Että sekin on ihan okota. Se on hirveän hölmöä suuttua siitä, jos toinen ei innostu, että mitään tunnetta ei voi toiseen pakottaa eikä voi määrätä innostumaan. Niin. Mutta on sekin vähän kurjaa, että häntä arvostellaan sit siitä, että se on itse ihan liekeissä, että onpa särsyttävää. Niin. Että olkoon, sehän on mainiota, että meillä on pääministeri, joka ainakin tuossa kohtaa oli tosi energinen ja innostunut. No miten niin. Sitä, sano niin. Vähän. Eikö tuli vaan mieleen se, että siis tämä lannistamisen teema nyt on aika tuttu varmasti monelle opiskelijalle, joka siirtyy työelämään, että varsinkin omalla kohdalla koin sen, että kun siirryin työelämän leipiin, niin kyllä siellä heti jo sanottiin, että pysypä nainen ruodissa, että eipä lähetä liikaa nyt liekkeihin. Niin tämä ei ollut siis 7:30 tulossa? Vaan. Ei ollut, ei. Kiitos siitä. Täällä on vapaa ilmaisun mahdollisuus ja se taas tuottaa sitä innostumista. Meillä on niinku aivan mahtava tämä työilmapiiri sen suhteen, että aina puhutaan niitä positiivisia asioita, joita korostetaan niin. Sen sijaan, että puhuttaisiin mokista kehutaan, tai niin ongelmista. Joo. Tässä on ehkä se, että meillä on taipumus myös vähän uhriutua, siis, että jonkun muun pitää tulla mua nyt innostamaan. Me voidaan käydä innostumisseminaarissa kerran ja sitten me arvioidaan, innostuinko mä vai enkä. No, en mä nyt oikeastaan innostunut. Ja silti loppujen lopuksi aika paljon oli kiinni, millä fiiliksellä itse menin sinne, annoiko sen edes onnistua sen ihmisen. Ja mun viestini on kyllä se, että innostuminen on meidän omissa aivoissa, on ollut siellä aina. Se on aika keskeinen, jos halutaan kehittää jotain uutta, ja me voidaan itse siihen vaikuttaa. Ja ihan tosi tärkeä juttu olisi kouluttaa esimiehiä siihen, että esimies ei ole enää valvoja, vaan se on innostaja ja inspiroija, mahdollistaja. Joo, olen samaa mieltä. Innostus löytyy kaikista sisältä. Joo. Nyt lähdetään innostuneina vierailulle vantaalaisen perheeseen, jonne Haika ratoi viikko sitten 15 lapsukaista. Mahtaa olla kädet täynnä töitä.